ja minä se. Ai, vaikka lähtenä! Take off on! Let's go! Minä varttiin ne tänä valta meilu... Ei. Mä näin sen tänä valta meilu prikkareille. Tere, kuidas see elu siin sees on? Päris hästi, siin on mu tohidool. Tulge lähemale ja... Tule vaata nii. Siin on mu kodu nii. Siin on mu siivan. Siin ma saan pikkutada siin. Ei sa muidugi selle.